Koira syö koiraa tässä maailmassa, prinsessa. Semmonen elämäntietyylinen juttu. Saanen kertoa, miten asioiden pitäisi tapahtua. Aurinko kasvattaa ruuan, murkut keräävät ruuan, sirkat syövät ruuan. Ja linnut syövät sirkkoja! Hei, niin kuin se, joka melkein söi suut! Muistaks? Olisittepä nähneet, okei? Okay. Tää punarinta oli sen kurkussakin, okei? Okay. Ja hopper, parku ja potki, okei? Okay. Ja mä pysyn sille sivumalla, okei? Okay. Hei, älä viitti, se on hieno tarina! Yeah! Edistys! Missä alkoi se homma sitten? Siinä sulle! Viljaa. Edistystä! Jää! Yeah! On päästävä huipulle! Se auttaa. Mato! Mehukas mato! Ihan selkäs takana! Oh yeah! Siitä sait! Viittiin, mä oon liian pieni syötäväksi! Superhyppy! Hyvä! Tälle on käyttöä! On päästävä huipulle! Oh yeah! Super Maria! Viljaa. Siinä sulle! Se auttaa. Se siitä ötekästä! Kultamarja! Tällä voi panna paikat remonttiin! Mä maistun hyvin katkeralta, ei ku kitkeralta! Oh yeah! Siitä sait! On päästävä huipulle! Hyvä! Oh yeah! Hyvä! Oh yeah! Edistystä! Se auttaa! Se siitä ötekästä! Hyvä! Se siitä ötekästä! Tässä vaan viljaa keräilen. Se auttaa. Mites olis parit maukkaat heinäsirkat? Siitä sait! Sirp, sirp! Tipu! Sirp, sirp! Tervaa, tipu! Viljaa tarttee aina! F-L-I-K on flick! Se olen minä. Ja sitten mentiin! Oh yeah! Okei! Nyt! Hopi, tunne Vauhtia! Tarvitaan virttä! Olen tänään!